Rapsi kasvaa ihan nätisti. Vettäkin on tullut ja rupeaa pikkuhiljaa nämä sateet riittää mulle. Ei tahdo oikein pystyä liikkuu enää pellolla. Tuo jäi tuohon ja pakko olisi päästä tekemään kasvinsuojelua, kun täällä on aivan järkyttävä määrä noita rapsikuoriaisia tuholaisia. En tiedä kuinka tästä saadaan tämä nyt loppuun tehtyä. No, ruvetaan hinailemaan ja katselemaan ja keksimään asioita. Haasteitakin on ollut, niin kuin äsken nähtiin. Tervetuloa tänne Viljakkalaan, toteuta itseäsi lohkoille. Nyt me ollaan tässä samassa lohkossa, missä oltiin viime jaksossa ja jäätiin myös hetki sitten kiinni. Kasvusta näyttää kumminkin ihan hyvältä. Tää on saanut nyt sen rikkatorjunnan plus sitten vähän mukaan juventusta. Sen jälkeen tää on nyt saanut sitten sen 2 kertaa myös tuholaistorjunnan. Ja tällä hetkellä ruvetaan odottelemaan sitten täyskukintoja. Tähän saadaan sitten sen jälkeen myöhemmin vielä se yksi tärkeä ruiskutus. Ja rupeaa nyt olemaan myös kasvukausi siinä vaiheessa, että ruvetaan miettimään syysvilja-asioita. Että meille tulee nyt mukaan myös siementila Salota Niilo katsomaan vähän meidän lohkoja, mitenkä on onnistunut muuten viljelykset ja päästään Niiloa haastamaan sit syysvilja-asioista. Tervetuloa mukaan! No niin, nyt me ollaan täällä okranäyttelyssä ja nyt on käyty yöt ruiskuttamassa pellolla ja päivät on sitten käyty täällä näyttelyssä esittelemässä koneita ja katsotaan minkämoiset vauriot meille tullut nyt sit viljelyyn kotona, että päästäänkö vielä ruiskuttaa mitenkä. Aamulla näytti, että jonkin verran tullut tuota vielä vettä pellolle kohtu reilusti ajuurissa näkyy vettä, että päästäänkö siellä etenee ruiskun kanssa enää vai ei. Se jää nähtäväksi, mutta katsotaan. Joo, tervetuloa Niilo tänne Viljakkalaan tälle mun ilmastokauralohkolle ja halikataan sitä säkikauraa. Miltä tää näyttää niinku sun mielestä? No, kiitoksia Ville. On mukava tulla katsomaan näitä kasvustoja aina ympäri Suomea, mitä ne niin käytännössä eri laikkeet aina pärjää erilaisissa olosuhteissa. Kyllä tässä niin säki näyttää siltä mitä pitääkin, että se on tämmönen niin oikein tumma väri. Huomataan, että on aika myöhäinen laike. Eikö se ollut äitienpäivän aikaan, kun oli kylvetty? Joo, kyllä. Niin, että ei ole vielä tullut siltikään röyhylle. Ja se on sillä niin pituutta sillä sopivasti ja sitten puidessahan se säkin parhaat ominaisuudet tulee esille. Laitteluasteet on melkein parhaimmistoa voisi sanoa. Että se yli 2,5 millin menevät seula, niin se on yli 80% ainoana laikkeena laikelistalla. Ja sitten myöskin se hehtolitrapaino on korkea ja se on huomattu, että se on hangallissakin olosuhteissa kyllä pysyy korkeana. Ja se iso jyvä. Että se on semmoinen laike, mistä myllyt tykkää, viljelijät tykkää, kaikki voittaa. Joo, aivan. Ja tää näyttää aika hyvältä mulla että ei näy tautia hirveästi. Tää on niinku stropia saanut priaksoria ja myöskin sitten korrensäädettä saanut. Mulla on tuossa nollaruutu tuossa viereisellä lohkolla korrensääteestä, niin voidaan käydä katsomaan sitäkin tuossa. Joo, käydään katsomassa, että miten on vaikuttanut. Joo, käydään katsomassa. Joo, täällä on tää mun nollaruutu tästä korren käsittelystä. Eli tästä kun katsoo nopeasti, niin ei näy silmällä mun mielestä hirveän iso ero, mutta toi lippulehti on lähtenyt kääntymään, että sitten se kun nostaa ylöspäin, niin varmaan näkee eroa. Katsotaan. Se on vähän edellä niin kehityksessä. Joo, kyllä. Katsotaan tuosta vähän tarkemmin, mitä siellä on. Eli tässä vasemmalla näkyy nollaruudusta napattu kaura tällä meidän ilmasto-ohjelmalohkolla. Tää ei ole saanut medaksia tai ollenkaan korrensäädettä. Tää on saanut korrensääteen nyt 3 kertaa. Tässä näkee eron, että täällä on ensimmäinen solmu, mikä on saanut medaksikäsittelyn. Ensimmäinen solmu tuolla. Täällä on sitten käsittelemätön yksilö. Luokkaa äkkiseltään 4-5 senttiä eroa. Toinen solmu löytyy täältä, mikä on saanut käsittelyn. Täältä löytyy toinen solmu. Ja kolmatta löytyy täältä ja sielläkin on luokkaa se yli 5 senttiä, 10 senttiä ero. Plus sitten tää lähtenyt röyhylle tulee aikaisemmin tämä yksilö, mikä ei ole saanut mitään käsittelyä ja
tää vasta rupeaa ilmaantumaan. Ja kun katsoo lohkoa, katsoo kasvustoa nollaruudusta, niin se mikä ei ole saanut mitään käsittelyä, niin siellä näkyy, että vippulehti on kääntynyt. Mutta sen kun ottaa sormia ylöspäin, niin tässä on se noin 10 senttiä eroa kumminkin pituudessa. Et ainakin tästä pääsen hyvin näkemään ja toteamaan nyt, että ehdottomasti tänä vuonna on kannattanut tuo korren sääde 3 kertaa. Ja tämä on selkeästi heikompi mitä tämä yksilö. Eli ihan varmasti tämä tulee olemaan pystyssä mulla, mutta tämä sitten ei tule kyllä pysymään pystyssä. Joo, tässä on Niilo nyt tämä mun saneerauskasvilohko, että tähän on idea sitten laittaa se syysvilja tähän ja tää on nyt rehuvirnaa. Että onko tämä sun mielestä minkä näköinen kasvusto, kun mulle tää saneerauskasvi on vähän niin kuin oudompi asia vielä ollut käytössä. Mutta. Joo, kyllähän tämä on hyvin peittävä ja hyvin tasainen kasvusto, että sehän on mitä saneerauskasvilla pyritään, että saadaan rakennetta parannettua ja typpeä nyt sidottua, koska rehuvirran typen sitä ei kasvi. Et voidaan vähän mennä katsoa, miltä he näyttää se juuristo, että miten typen sidonta siellä tapahtuu. Joo, sieltä vähän katkesi juuristo, mutta siellä näkyy niitä typpinystyröitä, eli se on lähtenyt sitomaan ja typpeä. Silloin kun sitä annetaan liikaa typpilannoitusta, niin se kasvi ei laiskistu, vaan se rupeaa itse sitomaan ja typpeä ilmasta ja sitten saadaan typpeä sinne niin maahan talteen seuraavaa vuotta varten. Mutta mikä siemen tähän otettaisiin Niilo sitten tuohon syysvehnällä, kun idea on lähteä kilpailemaan, ottaa huippusatoa. Silloin kun halutaan satoa edellä lähteä liikkeelle, niin kannattaa yleensä suunnata katse tuonne Ruotsin tai Viron suuntaan. Siellä on tosi kovia satoja jotain syysviljoista. Ja meillä on paljon testissä sellaisia lajikkeita, mitkä on siellä pärjännyt hyvin. Et nyt meillä on esimerkiksi ihan uutuuslajike, tuommoinen kuin RGD Maastrand, mikä oli viime vuonna Hauhon kokeessa esimerkiksi potentiaalia riittää ja Ruotsissa pärjännyt hyvin. Sitten meillä on muita hyviä lajikkeita, mitkä on Ruotsissa pärjännyt hyvin. Mä tiedän, että sä et halua lähteä varmistelemaan, mutta voisi olla, että kyllä toisen lohkon vaikka Turanuksella, koska siinä on talvituhoprosentti selvästi alhaisempi kuin missään muussa. Tavallaan jos tulee hankala talvi, niin pääsee sitten varmuudella, on hyvin talvettunut lajike, mikä tuottaa tosi laadukasta satoa. Ja onkin sitten ollaankin sitten siellä satokärjessä helposti. Aivan. Eli nyt, mulla on nytkin tässä on muutama vaihtoehto eri lohkoista. Että mulla on nyt 2 lohkolla saneerauskasvia, sitten on kevätviljaa, niin tavallaan voisi ottaa muutamankin eri laikkeen, niin pääsisi näkemään, että mitä eroa siinä on. Ja sitten jos haluaa oikein aikaisen kylvöön, semmoinen erikoislaikkeen, niin meillä on Aspect, mikä hyötyy tosi aikaista kylvöstä, ehtii pensamaan syksyllä jo ja muodostaa silloin niitä sadonmuodoskomponentteja vähän eri tavalla kuin ne muut syysvehnät, mitkä pääosin pensaa vasta keväällä. Aivan. Siinä on monta vaihtoehtoa tavallaan sen mukaan, mikä se kylvöstrategia on ja että haluuko myöskin semmoisen vähän varmemman laikkeen siihen rinnalle sitten. Voidaan lähteä muutamaa laiketta kokeilemaan ja totta kai se uusi tykkilaike kiinnostaa aina, kun muutenkin ollaan vähän menty kilpailuun sillä agendalla aina että viinahanat auki systeemillä, että kaikki annetaan. Joo, laitetaan Kinto Plus peittää, niin sun ei tarvitse itse peitää tällä kertaa niitä. No niin, sekin on aika hyvä, niin kun se kumminkin se syksy on mitä on, niin lumihommasta täällä kumminkin äkkiseltä on lunta on, niin se on myös yksi tärkeä asia siinä. Joo, sen takia me oikeastaan peitetään kaikki syysviljan siemenet Kinto Plusalla, niin se tuo sitä niin parhaimman lumihometehon siihen niin, ja vähän juurista vaikutustakin syksyllä jo. Aivan. Mä laitan siemenet toimitukseen ja sä laitat kylvön suunnitelmat käyntiin. Näin tehdään. No niin, nyt me ollaan täällä Hauholla käytännön maamiehen ruutukilpailussa ja kilpailuhan on mahtavaa ennen kaikkea uuden oppimista ja viljelyn kehittämistä. Nyt meillä on tässä vieraana myös yksi maailman parhaimmista viljelijöistä Uudesta-Seelannista, Erik Watson. So Erik, can you tell me your advice? What is how we get the best harvest? Is to get everything done on time. Yeah. And the other thing we try and do is not let the crop suffer from any stress like manganese or magnesium and zinc. We're now using boron. We are sort of thinking of molybdenum, but we're not sure on that. And get our fungicide timings right and get our plant growth regulator timings correct. So everything sort of tries to be done on time and also get our nitrogen levels right. But
I mean, we also rely very much on the weather as well. That certainly plays a big part in trying to get these high yields. Yeah, maybe we get now. What you think? Our score competition. How many we get kilogram per hectare? Yeah, some of them are probably 8.5 to 9. You possibly 10 in one or two of them. Yeah. The big thing is to get the crop in on time. We're still debating. We're probably debating for years how many plants per metre square we need, how many tillers or ears per metre square at harvest time we need, and how many grains per ear we need. And we know Kieran, which is a variety of KWS, it's quite an older variety now, but it seems to have more grains per head than some of the other varieties. So we still have a field of Kieran in this year again, but we've also got some Syngenta varieties in as well. Yeah. Joo, tässä on Niilo nyt meidän se verrokkilohko ohrasta. Tää on sitä Brage-ohraa ja tää on nyt saanut meillä sitten vain niin kuin korjensäätöstä puolikkaan käsittelyn. Joo. Eli nyt on tullut 40 milliä vettä nyt okran jälkeen nyt heinäkuussa ja okra vei mutta luokkaa sen viikon aikaa, niin joudutaan meneen säiden armoilla, niin tässä on lopputulos. Tähän ei päästy ajaa enää uutta korjensäädettä, kasvuaste mennyt liian pitkäksi. Joo. Mutta sille ei mahda nyt mitään. Ei mahda mitään, kaikkea ei aina kerkeä. Kyllä. Joo, kiitos Niilo, kun ehdit tulla katsoa mun kasvustoja tänne ja ehdittiin katsoa vähän myös sitten syksyn syysviljahankintoja. Joo, kiitos vielä, että sain tulla katsomaan. Tämä on aina mukava nähdä, kun ammattilainen viljelijä kokeilee uusia lajikkeita ja uusia metodeja. Tervetuloa myös meille Tilaseminen peltopäiville 18.7. Mellilään Pakkaamolle. Siellä on ruudulla paljon syysviljoja ja kevätviljoja rinnakkain, missä pääsee ihan konkreettisesti näkemään, mitä ne kasvaa. Joo, mä koitan ehtiä tulla katsomaan ja kiitoksia teille, kun ehditte katsoa tämän jakson ja muistakaa ottaa haltuun Pasvin somekanavat ja muista kertoa myös kaverillekin. Nähdään ensi jaksossa, katsellaan vähän uusia juttuja silloin. Kiitoksia, moro!